Moro moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on meidän taitava 8-vuotias oppilas Neo Kopakkala täällä mukana. Mä annan Neo sulle erilaisia temppuja tai komboja. Jos sä ländäät, niin sä saat suffelipatukan. Jos sä et ländää, seudut tekemään 10 leukaa. Onko se paha 10? Ei. Eka trikki, full snapu tai full D-leg twist monttuu. Ai ai, potku puuttuu. Mä oon messu, niin se on vähän silmäisestä potkua. Oi, nyt näkyy pieni potku. Mutta ei mennyt ländiin. Haluatko sä tehdä 10 leukaa? Okei. Okay. Kerros vähän sun leuanvetotaustasta. Oliko sulla jotain mestaruuksia? No 30. Onko se Suomen ennätys? Joo. Sun ikäisissä? Joo. Ja se 7-vuotiaana. No en mä alkaa tohon hyppäämään päästä. Tuntuko missään? Ei. Enää mä tuntunut missään ekat 10 leukaa. Seuraava liikenne on backside 9 knife. Tämä mä niinku lähdin tekemään. Musiikki oli huono. Ei musiikin syytä. Aika oikeesti. Kyllä! Kyllä! Mitä? Ensimmäinen. Sehän meni näyttävästi, joten kokeillaan vähän lisää voltteja. Arabi, flikki, 5 voltti, flikki, pulli. Menisikö? Suffelia vai leukoja? Näille tulee molempia. Niinpä. Suffelilla tulee kaksoisleukaa. Koita eka arabi, flikki, pulli. Suffeli, leukot. Hyvä! Näyttää siltä, että meidän pitää rakentaa isompi sali, että Neo mahtuu tekemään ton sarjan. Rikketään toi ovi ja tehdään sinne dancehallin perään. Toinen vaihtoehto on myös treenata niin, että on parempi ja pystyy tekemään se, eikö niin Neo? Joo. Ja nyt me tehdään leukot. Just näin. Mä alkoin naurattaa, kun sä kuvailit sitä. Tuntuuks käsissä? Vähän tämä on punaista. Seuraava kombo on Scoot Cheat 9, Hook Aerial, Sideswipe, TD Right, korkki. Eli Scoot Cheat 9, Hook Aerial, Sideswipe, TD Right, korkki. Menee? Melkein. Nyt menee. Ai ai, mitä siinä kävi? En mä tiedä. Kyllä sä saat ton, mä luotan suhun. Hyvä. Menee. Ai ai. Mulla on joku tauti tossa. Esimerkiksi. No haluatko sä yrittää vielä vai haluatko sä tehdä leukoja? En mä halua leukoja. Ei taas unohtu aina. Meneekö se vielä? Menee. Miltä tuntuu, kun ei mene? Hyvältä. Eikö? Mutta miltä se tuntuisi, jos se menisi nyt? Ihan hyvältä. On kriittinen hetki. Tässä voi päästää nyt tunnelman trikatessa tosi matalalle, jos alkaa masentaa ja menee koko treenit pilalle, kun joku ei mene. Tai jos oot vahva trikkaaja, niin sä et välitä siitä tunteesta, vaan jatkat vaan painamista. Ja meni tää tai ei, niin silti jatkat täysillä treenit. Mulla on kova luotto, että nyt menee. Uskotko sä itse, että se menee? Joo. Uskotko oikeesti? Kuulosti vähän epävarmalta. Niin, sen, ei se mene, jos et sä usko. Sun pitää uskoa. Sano, että se menee. Se menee. Se menee ländiin. Sä saat tehtyä sen nyt. Jes, menee. Paina. Hyvä. Lähellä. Nyt oli parempi. Mut se oli parempi yritys. Ja sä uskot siihen, että se menee. Ja sitten teet se. Just noin. Ajattelet sitä, kuinka sä ländäät se. Hook, aerial, side swipe, TD right. Taas se tuli tasajalka. Vasuri koukkuun tossa. Sä pystyt siihen, Neo. Sä pystyt siihen. Menee. Yes. Paina. Hei. Vieläkö te uskotte, että Neo voi saada sen? Kyllä, se oli korkista kiinni. Noin.
tolleen vaan siihen kompon perään. Pitäisikö ottaa leuat? Eli sulla on vielä usko, että sä saat sen ländiin. Nyt vauhdilla. Ja sieltä, ja mene! Mitä? Okei, okay, otetaan leuat. Ja seuraava. Mene! Okei, okay, kyllä nyt säästetään voimia muihinkin leukoille, leuoille. Säästetään voimia. Joskus ne jo käy näin. Trikkaus on tämmöstä. Sitä sattuu parhaimmillekin. Joskus ei mene ländii ja silloin täytyy osata myös lopettaa, että saa tehtyä muitakin juttuja treeneissä. Ootko sä vielä koittaa yhden? Joo. Mitä sun pitää tehdä, että sä ländäisit? No se sais vaikka paremmin. Nyt! Ei! Paperia! Musta tuntuu, että meidän pitäis vaihtaa liikettä. Never. Ei luovuteta. Se on mahdollinen ne osulle, mutta miksi? Joku sen pitäisi olla ihan helppo. Onko sulla terveisiä katsojille, jotka on samanlainen olo reeneissä? Ei oikein. Miten tästä olosta pääsee yli? No sit kun mä ländän. Nyt tämmöisessä tilanteessa ei kannata hakata päätä seinään, vaan työstää hetki sitä aerial sideswipe-osuutta. Sanoisin, että se näyttää niin hankalalta tänään, että sitä ei kannata liikaa hakata päätä seinään. Mennään väärässä. Neo näyttää valmentaja. No, yksi viimeinen yritys. Ja sen jälkeen siirrytään seuraavaan juttuun. Kyllä se menee. Ihan täysillä vaan. Ai ai, leuka tangolle. Sinne se tie vie. Jaksaa. Paina. Noin. Hyvä. Onko kiva päästä muihin kompoihin? Se ei ole kyllä kivaa, kun ei onnistu se, mitä haluaisi treeneissä, mutta elämä on tämmöstä. Sitä pitää oppia käsittelemään näitä tunteita. Eiks niin ne on? Seuraava kombo. Hook aerial backside 9, hook TD right skorki. Meneekö? Joo. Hyvä. Ohi ja ekalla. Ekalla, no niin. No niin. Nyt taas saadaan fiilis kattoo. Tärkeetä on sessareilla saada fiilis ylös ja sit pikkuhiljaa onnistumisten kautta saada niitä haastavampikin onnistumisia. Seuraava kombo. Kompasso scoot fulli, flässi, saa olla vähän aerialimainen, aerial CV hyperfull huukki ja huukki semmonen lantionkorkuna ainakin. Oi oi, kyllä suffeli tulloo, suffelia tulloo. Seuraava juttu. Antaisko iskä jonkun? Frontti, arabi, flässi. Sticky. Onko se mieleinen neolle? Ei. Mutta meneekö se? Ehkä. Flässi! Parempi voltti, että pääsee vauhdilla arabialaiseen. Nyt mä saan sen tänne. No sen mä haluan nähdä. Annetaan semmonen helpotus. Saat itse päättää, haluatko sä full flashin vai flashin loppu. Miltä tuntuu? Ihan normaalilta. Yksi kerta, yksi flashin. Menee! Okei, Neo, mä annan sulle pienen liennytyksen, kun sä sait ton voltti arabibäkin tehtyä. Niin tehdään niin, että ei leukoja, ei suffelia, siirrytään seuraavaan komboon. No, mulla on kuitenkin nää kolme suffelia, tai kolme leukaa. Okei, Neo, seuraava kombo. Pop 3, front swing gumbi, swing gainer flash, scoot, valdes fulli. Ekalle. Menee, menee. No menihän se. Okei. Seuraava liike, CV tupla fulli. Ne on sanonut, että se ei varmaan tänään ländää. Semmonen fiilis, että ei varmaan mene tupla.
Ooo! Kyllä sä voisit saada se. Ei mettänä. Eikö me? No haluatko sä heti mennä leukoja tekemään? Joo. Okei. Okay. Ensi kerralla menee tupla. Miltä tuntuu? Oliko helppo? Mä naurattin tossa alussa. Seuraavaksi vähän lisää potkuja. Cheat tonni, saat tehdä jostain setupista, jos haluat ne. Ai, kädet osu, ei lasketa. Se lähtee nujaa aina. Veikkaatko, että tää on mahdollinen? Joo, mä oon näissä. Onks hän jo ikinä ländännyt cheat tonnia? En tiedä, en varma. Olisiko nyt ekan aika? Ai kun ne kädet osuu. Ne osuu kyllä. Harmittaako? Ai että. En mä jaksa. Okei, no otetaanko leuat? Tolle. Uff. Sattu näin. Mutta ei lihaksissa vai? Ei. Okei, Neo! Neo, mulla on sulle seuraava liike. Roopen inspiroimana. Otetaan tuck frontti, eli cheat arabian monttu. Mä voisin sitä tehdä. Lähellä. Okei, okay, uudestaan. Jos sä ländäis Neo, tän sä olisit legendin eka oppilas, joka on tehnyt. Täytyykö ohjaajan näyttää ne jo, miten tää tehdään tää homma? Ei, mä näytän ne. Yes. Nyt challenger Roope voisi olla legendin ensimmäinen oppilas, joka läntää tää. Oi! Kumpi saa ensin? Katso video loppuun saakka. Kohta se leukaa odottaa. Onnistelut, mutta tää on vika yritys. Lasketaanko? Hyväksytään molemmille. Onnittelut äijä. Legendin ensimmäiset cheat arabianit siitä Neolle. Ota koppi. Joo. Haluatko sä koittaa sitä? Ei. Hienosti vedetty cheat arabian. Seuraava haaste Neo. Näiden palikoiden ylitte saidi. Ei, toi on kyllä aika paha. Lähellä viimeinen yritys. En mä tarvi, koska se ei. Okei, no otetaan leuat sitten. 60 leukaa kohta. 60 leukaa, hyvä. 100 tavoitellaan. Tunnelma. Niskatta niin. 60 leukaa, 5 leukaa. Aika hyvä saldo. Seuraava haaste, cheat 7 tupla potkutyyny, eli 2 potkua, molemmat pitää osua kunnolla potkutyynyyn. No, olis ne heti saa. Polvella ei lasketa. Ei voi lasketa. Oh. Mitä? Huijari. Oh. Noin, suffelimies. Viimeinen haaste, tripla tupla haaste. On mahdollisuus ansaita 3 suffelia, tai jos ei mene, seudut tekemään 20 leukaa. Onko ok? Joo. Palataan siihen vanhaan komboon, mikä melkein meni, mutta vaihdetaan sideswipe Envergado backside 9. Joo, paina. Envergado backside 9. Joo, TD rights korkki. Tohon TD rights korkki, se olisi siinä. Saat yrittää vielä. Joo, mene. Menee. Loppuun saakka. Vai jatka. Haluatko sä yrittää vielä vai tehdä vaan leuat ja lähtee nukkumaan? Saat itse päättää. Mä tiiä.
Voi sentään. Sä oot ite päättää. Lisää vai leuat ja koti? Mä haluan tehdä leuat. Haluatko tehdä tuo komboa? Mitä sä haluaisit tehdä? Jompikumpi pitää valita. Neo, kello on vartin yli 9. Karina ottaa mua jo kotiin. Meidän täytyy ruveta lähteä. Nyt sun täytyy tehdä päätös. Haluatko sä tehdä vielä kombo vai leuat? Okei, mä annan sulle mahdollisuuden. Jos sä saat korkin sijaan fullin siihen TD-raitsin perään lopussa, niin nollaus. Ei tarvitse tehdä leukoja, ei tarvitse ottaa suffeleita. Haluatko tehdä sen korkein sinne? Sitten se pitää tehdä. Tee se. Menee. Kaikki peliin. Tähän peliin kaikki. Anna mennä loppuun saakka, paina Neo, ai, mutta... Hei, nyt olisi ehkä aika mennä nukkumaan. Neo, se on ihan okei, ettei aina onnistu. Ensi reeneissä onnistuu paremmin. Eiks niin? Tästä näette kaikki, kellä on joskus tämmönen fiilis treeneissä. Te ette oo yksin sen tunteen kanssa. Neolla tuntuu siltä, mulla tuntuu siltä, Jamilla tuntuu siltä, Soseilla tuntuu siltä ja Johan Kirsilältäkin tuntuu tältä. Silloin treeneissä, kun se mitä sä haluaisit, ei mene. Mutta se tekee susta vahvemman. Tuleeko susta Neo vahvempi? Että toi kompo menee ensi kerralla? Eikö? Onko kaikki menetetty? Vasemmalle ylös. Kuka tuolla on? Kato. Kuka tuolla on? Kuka siellä on? Bruce Lee ei koskaan anna periksi. Se tekee leuat ja lähtee kotiin ja huomenna tulee vahvemmana. Uudestaan vai luovutus? Neo, haluatko sä tulla huomenna koittaa tätä uudestaan? Tai yli huomenna? Haluatko sä trikata enää koskaan? Okei, no hyvä. Koska me tehdään toi kompa? No jatketaan tätä videoa sitten, kun sä haluat koittaa sitä uudestaan. Ei tarvitse tehdä nytten leukaa. Ei tarvitse tehdä komboa. Päästetään sut nukkumaan ja lepäämään. Mitä sitten? Eikö sä halua mennä kotiinkaan? Kyllähän nyt olisi jo aika mennä nukkumaan. Äiti odottaa. Neo. Mitä sä mietit? Mä mietin mitä. Haluatko lämmittää se ketään? Joo. Haluatko? Jaksaksä? No haluatko sitten koittaa nyt uudestaan? Okei. Okay. Jatka! Nyt uskot siihen ja vedät se. Kaikki peli, kaikki peli, hengitä. Nyt unohtu. Ensi kerralla toi menee Neo. Se on ihan okei jättää se hautumaan. Onpa, se on ihan okei. Nyt täytyy lähteä jo kotiin nukkumaan. No mitä sitten? Mitä sä aiot tehdä? No mene tekeen se. Täysillä. Enver kaadu, backside 9. Hyvä, hook! You kick that
blow up the spot. I had to get back to the basics. What if my talent is wasted? You see what I'm lacking? Uskomatonta. Miten sulla riitti voimat vielä tehdä toi tän kaiken jälkeen? Sä oot melkoinen taistelija. Mun täytyy myöntää, että mä en olisi ikinä uskonut, että Neo pystyy enää tässä vaiheessa yli 4 tunnin reenin jälkeen 9:30 8-vuotias ländäämään tuon. Näytti niin väsyneeltä ja masentuneelta jo tuossa aikaisemmin, mutta kyllä se Neo vaan taisteli. Uskomatonta tahdonvoimaa. Ihan sama tossa tilanteessa, ländääkö sen enää vai ei, niin kova treeni tuli tehtyä. Ja jos ei sitä olisi tänään läntänyt, niin ne olisi ensi treeneissä se viimeistään tehnyt. Tämmönen kova treenaus kehittää ja kovettaa. Nyt on kyllä hyvät yöunet sekä 3 suffelia ansaittu. Mitä sanoo isä? Ylpeä olen. Mutta isku, kun niitä syömää kaikki. No ylpeä saa ollakin. Mulle tuli melkein kyyneleet silmään tossa. Uskomatonta tahdonvoimaa. Kyllä on hieno nähdä. Jos tykkäsit tästä videosta ja haluat nähdä lisää vastaavaa, paina peukun kuvaa, tilaa kanava ja kirjoita kommentteihin, mitä haluaisit nähdä seuraavaksi. Ehkä uusi Neo-dokumentti. Neo-dokumentti 2. Vaikeuksista voittoon. Nähdään ensi videolla. Se on moro. Don't make me lose my mind.